Tomi Mitokselta terve! Tänään puhutaan putoamissuojaimista, putoamisen estävistä ja putoamisen pysäyttävistä järjestelmistä. Miksi ja mihin putoamissuojaimia tarvitaan? Laki vaatii putoamissuojauksen aina, kun työskennellään yli kahden metrin korkeudessa tai on mahdollista pudota johonkin vaaralliseen paikkaan, esimerkiksi kaivoon. Putoamissuojaimia käytetään myös nostokoreissa, telineissä, missä ei ole kaiteita ja muuten korkealla työskenneltäessä. On siis olemassa erilaisia järjestelmiä, on putoamisen pysäyttävä ja putoamisen estävä. Tärkeintähän on estää siis putoaminen jo ennalta, eikä joutua niiden valjaiden varaan roikkumaan. Tällöin sä et aiheuta vahinkoa itselle, etkä muille. Mitä kaikkea putoamissuojaamiin sitten kuuluu? No, ensimmäisenä tietysti valjaita, sitten niihin saa lisätarvikkeita, saa tarraimia, köysiä, kiinnittimiä, työkalupitimiä. Ja ennen kaikkea kaiteet kuuluu sinne kanssa. Katso linkki alta. Siellä on tiukkaa tietoa pykälistä sekä ohjeita, kuinka työmaalla työskennellään turvallisesti korkealla. Ennen kaikkea kysy työturvallisuuspäälliköltä tai työmaajohtajalta, työskentelytavat niihinkin tehtäviin, mitä olet kulossakin hommassa tekemässä. Jos sulla on kysyttävää valjaista tai tarvikkeista, soita meille, me autetaan sinua.